Metsillä nyt heittoon vuoroon tulee Andreas Torkildsen Norjan tänä kauden. Tällä kaudella heittänyt jo Norjan ennätykseen 90-13 ja siitä lähtee Torkildsenin veto. Ja ihan skaartaa pitkälle ja nyt menee yli 90 metriä. Siinä tuli tämän kisan johtoheitto Andreas Torkildsen kotiyleisönsä edessä. Räppäsee menemään, hän on hirveässä kunnossa. Täällä alkaa heti jytä soimaan. Ja porukka innostuu aivan tosissaan.